Moi. Mä haluan tarkistaa, että kuuluuko tää. Viittikö sä vastaa mulle, Johanna? Hei. Mulla on tää mikrofoni käytössä, niin mä haluan vaan tarkistaa, että te kuulette. Niin laittakaa mulle vaikka peukutusta, jos kuuluu. Kuuluu hyvin. Yes. Okei, hyvä. Tosi hyvä. Tervetuloa. Me ollaan pöllähdetty tänne. Hyvä. Me ollaan pöllähdetty tänne Suomeen. Me tultiin torstai-iltana ja oli aikamoinen matkustus ja aikamoinen ruljanssi täällä, kun pitää tehdä nämä testit. Koronatestit tehtiin kentällä ja saatiin tänään tulokset, mentiin toiseen testiin, että me oltaisiin kohta vapaana. Moi! Mutta täällä ollaan. Mitä teille kaikille kuuluu? Toivottavasti teille kuuluu hyvää. On ollut kyllä aika erikoinen vuosi ja musta tuntuu vielä, että tähän vuoden loppuun just nämä energiat on ollut aika voimakkaita. Et mä en tiedä, että ootteko te kokenut sitä. Mutta tänään on tää mieletön valoportti, tavallaan tää Jupiterin ja Saturnuksen yhdistyminen, joka muodostaa vähän niin kuin sen joulutähden, mikä musta olisi niin ihana, kun me voitaisiin nähdä se. Mutta kun täällä on niin pilvistä, niin me ei oikein päästä näkemään sitä, mutta me voidaan visualisoida se. Mutta aloitetaan me. Mä peruutan tänne matolle. Mulla on joogablokki tuossa, mä tuun istua sen blokin päälle. Ja sun ei välttämättä tarvii olla matolla, mutta mä ajattelin, että me aloitetaan vähän kuitenkin liikkeellä. Niin jos sulla on joku paikka, mihin sä pääset vähän istahtelee mukavasti lattialle tai johonkin, jopa tuolille, niin sä voit modifoida vähän mitä me tehdään. Musta on aina ihana istua jonkun jutun päällä, että jos se on niinku blokki tai meditaatiotyyny tai joku vastaava. Ja anna itses löytää semmoinen mukava ristiistunta-asento. Ja anna itsellesi hetki asettua ja saapua tähän hetkeen just nyt. Ja vaikka me ei olla vierekkäin tässä niin kuin livenä, mutta sä voit kuvitella, että me oltaisiin samassa tilassa yhtä aikaa. Ja vaikka sä et livenä tätä kattois edes, niin sä pystyt pääsemään siihen samaan energiakenttään silti. Okay. Anna sun kämmenien tulla siihen reisien päälle, polvien päälle. Ja tee vähän eka tämmöistä sivelemisliikettä kohti polvia, mutta silleen, että sä painat kunnolla reisiä pitkin alaspäin. Tämä auttaa sua maadottaa ja tulee tähän hetkeen just nyt. Eli sä palaat sua omaan kehoon, varsinkin jos sä oot semmoista tyyppiä, että sä lähet usein tavallaan omasta kehosta vähän niin sanotusti pois. Me halutaan maadottaa ja tulla tähän hetkeen just nyt. Kuulostele vähän, miten sun sisäänhengitykset ja uloshengitykset sujuu tällä hetkellä. Ja sit päästä kädet sieltä ja tuo kämmenet yhteen. Ja nyt vähän tälleen, niin kuin, ihan kun sä yrittäisit lämmitellä, sulla on kylmä ulkona, tai vähän niin kuin sä toisit energiaa tänne kämmenien väliin. Ja ota taas muutama syvempi hengitys sisään ja ulos. Hyvä. Ja sitten tuo sormet ristiin tässä, vähän niin kuin rukoiluasento, ja sitten lähde pyörittää käsiä. Tämä on vähän niin kuin, että me öljytään näitä meidän ranteita, eli pyöritä ranteita yhteen suuntaan. Ja taas kuulostele, miltä susta tuntuu tässä hetkessä just nyt, kun sä istut. Ja taas tarkastele, miten sä istut, onko se mukava asento. Ja sitten lähde pyörittää toiseen suuntaan.
Eli idea on olla niin kuin, että sulla olisi mahdollisimman hyvä olla. Varsinkin jos sä oot tulossa jostakin tai sä oot just tehnyt töitä, sulla on ollut ajatukset muualla. Käytä tavallaan tämä liikutteluaika, venyttelyaika siihen, että sä päästät irti kaikesta, mitä sä olit tekemässä just ennen tätä. Ja sitten lähdetään tekemään tätä matoliikettä, eka yhteen suuntaan. Mä tiedän, että se toinen suunta on vähän takkusempi yleensä. Lähde tekee tätä matoliikettä yhteen suuntaan. Ja tänään kokeile niin, että sä oikein painat niin kuin näitä sormia ylöspäin, niin että sä oikein venytät näitä sorminiveliä tässä. Ja sitten lähde pyörittää toiseen suuntaan. Joo. Ja taas kuulostele, okei, onko mä täällä nyt just, onko mun mahdollisimman hyvä olla, kun mä istun tässä, voinko mä tehdä jotain, jotta mulla olisi parempi olla tässä tilanteessa just nyt. Ja sit ravistele. Hyvä. Ja nyt sormen päillä taputtele sun päätä, päänahkaa. Yllättävän paljon meillä on jännityksiä täällä päänahan alla tavallaan. Eli taputtele sormen päillä koko tää pään alue, hiusrajat tai hiusrajaa. Ja sitten otsa ja kasvot. Eli me usein pidetään paljon jännitystä täällä kasvojen alueella. Toivottavasti mä en heiluta tätä mikrofonia liikaa. Ja täällä leukaperien alueella. Sä voit ottaa muutaman syvemmän hengityksen sisään nenän kautta, ulos huokaisu suun kautta. Hyvä. Ja sitten tuot tää naputtelu tähän rintakehän alueelle. Eli tää on tosi hyvä tästä solisluiden alta. Hyvä meidän immune system, tai vastustuskyky, joo. Ja varsinkin nyt me tarvitaan sitä paljon. Hyvä vastustuskyky, voimakas, vahva terveys. Hyvä. Ja sitten taputtele sun käsivarret. Koko matka tänne ranteisiin, kämmeniin. Tapu, tapu, tapu. Ja vähän niin kuin semmoinen taputtelu, että jos siellä on, jos sä oot kantanut stressiä paljon täältä niskasta lähtien hartiaa, vähän niin kuin sä taputtelisit sitä vähän pois. Suostuttelisit, että okei, nyt on aika lähteä pois tästä kädestä ja sitten toisesta. Ja oikein silleen niin kuin tarkasti, mahdollisimman tarkasti, että okei, joka kohta tästä käsivarresta, se kuulostaa hassulta, mutta me halutaan olla tosi tarkkoja sen kanssa, että missä tahansa kohtaa sä pidät sitä jännitystä, sä saat sen lähtemään nyt sieltä vähän liikkeelle. Hyvä. Ja sit ravistele. Ja sit tuo tää taputus nyt tähän vatsan alueelle ja lantion alueelle ja alaselän alueelle. Jopa sinne ehkä keskiselän tykö, jos sä saat sitä taputusta sinne. Mutta tähän vatsa, omassa tahdissa, solar plexus, alavatsa, lantion alue, niin että se energia tulee myös sinne lantion alueelle. Ja myös, että sä saat, tässä voi vähän tehdä tämmöiset karate-kädet myös tänne nivusiin, tähän nämä hip flexors, nämä lonkankoukistajat, niin että sä saat niitäkin vähän rentoutua. Ja itse asiassa tuossa se sama tämmöinen karate chopping, niin reisiä alas. Ja alas ihan jalkoihin saakka. Tuo kädet, jos sä voit pystyä vielä istumaan näin, ja tuoda kädet sinne jalkoihin, tuonne sinne, tai sitten aukaise jalkoja vähän enemmän, niin että sä saat sinne yhteyden sun vähän niin kuin jalkapohjiin, nilkkoihin, johonkin sinne. Ja otas muutama syvempi hengitys sisään ja ulos. Jalat on meidän yhteys maaperään, äitimaahan, ja siihen, että me voidaan tuntea meidän olo mahdollisimman turvalliseksi. Ja se on myös tärkeää, kun me meditoidaan, että me ollaan ankkuroitu syvälle kohti maan keskiosaa. Ja silloin se on turvallista lähteä meditoimaan ja se tuntuu hyvältä. Ja se on oikeastaan helpompaa. Eli sen kautta, että me tullaan ja maadotutaan, me päästään meditoimaan paljon paremmin. Hyvä. Ja sitten suorista taas selkä. Tehdään vielä muutama öljyäminen. Eli otetaan aika kummatkin hartiat ylös, taakse ja alas. Ihan omassa tahdissa. Tämä niskan alue on usein just missä me pidetään näitä jännityksiä
mekin kun ollaan just matkustettu, jos säkin oot matkustanut, niin usein se on kaikki täällä näin niskan alueella, niin me halutaan, että se lähtee taas liikkeelle ja pois susta. Sitten lähde pyörittää pelkästään tätä oikeaa hartiaa ylös, taakse ja alas. Ylös, taakse ja alas muutaman kerran. Hyvä. Ja sitten ravistele se oikea hartia ja anna sen käden tippua alas tuo vasen korva kohti vasenta hartiaa. Eli sun selkäranka on mahdollisimman pitkänä. Ja vaan tosi kevyesti anna sen vasemman korvan tulla kohti vasenta hartiaa. Hyvä. Anna leukaperien rentoutua. Hyvä. Ja jos sä ihmettelet, mikä toi valkoinen valo ympyrä mun pään takana on, niin se tulee heijastuu tuolta, kun mulla on tommonen valo. Täällä Suomessa tarvitsee hyvät valot, jos kuvaa mitään. Se on vähän niin kuin tommonen enkelin halo voisi olla. Mutta tässä vaan hengittele muutamia syviä hengityksiä sisään ja ulos, ja sä voit sulkea silmät. Ei ole mikään kiire mihinkään. Sä annat valua kaiken muun tällä hetkellä pois sun mielestä. Eli mitä ikinä sä olit tekemässä, anna sen oikeasti valua pois nyt tällä hetkellä, pyhitä itsellesi tää hetki just nyt. Ja sitten tuo pää takas keskelle ja nyt tehdään toinen puoli, eli nyt se vasen hartia sieltä ylös, taakse ja alas muutaman kerran. Ja se idea on se, että me niinku öljytään tätä koko hartia-aluetta. Me halutaan, että se circulation, että kaikki kiertää hyvin, energia kiertää hyvin meidän kehossa. Mulla on varsinkin huono välillä se, mä en tiedä mitä se on suomeksi, mutta circulation, verenkierto varmaan, joo, semmoinen, niin kuin, että kiertää energiaa, mutta myös niin kuin ihan kehossa kaikki. Niin silloin voi olla, että joskus jää tukkoon niitä semmoisia kauheita stressienergioita kehoon, niin sitten täytyy saada niin kuin liikuteltua ennen kuin me tullaan meditaatioon. Ja sitten ravistele tämä puoli ja sitten taas suorista selkää ja anna nyt oikein korvan tulla kohti oikeata hartiaa. Ja sä voit sulkea silmät. Mutta tää on tosi semmoinen, niinku, miten mä sanoisin, niinku, että sä oot läsnä, sun selkäranka on mahdollisimman pitkänä, sun pään ei tarvitse mitenkään kauhean paljon edes taipua sivulle, just sen verran, mikä tuntuu hyvältä, ja että sä saat sen huomion sinne vasemmalle puolelle sun niskaa. Hengittelet syviä hengityksiä sisään ja ulos. Visualisoi sun keuhkot, että ne täyttyy sisään hengityksellä puhtaalla ilmalla ja ulos hengityksellä tyhjentyy vanhasta ilmasta. Ja tuo pää takas keskelle ja tehdään vielä yksi liikesarja, eli tuo sun oikea jalka sivulle. Mene vähän tänne päin, ehkä sä näet koko mun jalat, joo. Oikea jalka sivulle, vasen polvi koukussa. Mä vielä istun tämän blokin päällä, eli jos sulla on joku juttu, jonka sä päällä sä voit istua, niin istu vielä. Ja sitten tää oikea käsi tulee tätä jalkaa säärtä pitkin alas, vasen käsi sieltä sivukautta ylös. Eli koko tää vasen kylki venyy nyt pitkänä. Vasen puoli kehoa vastaa Ida, Nadia, Ida energiakanavaa, eli meillä on 4 pääenergiakanavaa ja tämä on yksi niistä. Ja tämä on se meidän kuu-energiakanava, joka korreloi sen oikean aivopuoliskon kanssa, joka on enemmän semmoinen luovempi tapa ajatella, feminiininen energia. Ja meissä kaikissahan on kumpaakin, maskuliininen ja feminiininen energia. Ja nimenomaan ennen meditaatiota me halutaan tuoda kummatkin nämä energiakanavat Ida, ja sitten se toinen on Pingala, jota me kohta aktivoidaan. Niin me tuodaan ne tasapainoon. Niin silloin on helpompi tavallaan sukeltaa sinne meidän sisäiseen maailmaan. Ota vielä ihan muutama hengityskierros tässä. Jos tuntuu hyvältä vähän käännellä päätä sivulta sivulle, niin voit toki tehdä niin. Ja sitten suorista selkä, tuo käsi alas, sulje silmät hetkeksi. Lisätään tähän kriya-tekniikka. Sisäänhengityksellä visualisoi valkoista, puhdasta valoa kanavoituna sieltä päälaesta lantioon pohjaan saakka, alavatsan tykö.
Uloshengityksellä anna tämän valon säkenöidä kehon jokaiseen soluun. Eli sisäänhengityksellä hiljaa mielessä mantra saa. Ja uloshengityksellä hiljaa mielessä mantra ham. Tai vielä muutaman kerran. Anna jalkojen rentoutua, lantiovarin rentoutua, sisäänhengityksellä saa. Kun sä kutsut sitä puhdasta valkoista valoa päälaesta sinne lantion pohjaan saakka, uloshengityksellä alavatsan alueelta kanavoi sitä kehon jokaiseen soluun. Ham. Oikein hyvä. Ja taas tehdään toiselle puolelle. Eli tuo se oikea polvi koukkuu, vasen jalka pitkälle sinne sivulle. Ja taas kuulostele, okei, onko mä ok tässä? Miltä kaikki paikat kehossa tuntuu tällä hetkellä? Ja sit anna sen vasemman käden tulla sieltä nyt pikkuhiljaa sitä säärtä alaspäin. Sä päätät kuin pitkälle. Oikea käsi sieltä sivukautta ylös. Varsinkin silloin, jos keho on tosi tiukassa tai jäykkänä, niinhän se sanotaan, niin silloin voi olla just paljon kivempi tulla tosi hiljalle. Ja mä huomaan, että mulla on niinku täältä niska ihan jotenkin niin tukossa nyt, niin mä oikein haluan välillä peruuttaa tästä ja siitä mä voin mennä vähän pidemmälle. Niin että mä niinku vaan lisää sitä jännitystä kehoa, vaan se nimenomaan se idea on se, että me avataan sieltä. Ja nyt tämä oikea puoli kehoa, Pingala Nadi, joka korreloi siihen vasempaan puoleen aivoja, meidän rationaalinen puoli, maskuliininen energia, aurinkoenergia. Eli me tuodaan kummatkin nämä puolet tasapainoon, kun me ollaan tulossa meditaatioon. Mahdollisimman paljon anna sun hartioiden tippua pois sieltä korvista. Anna sun silmien rentoutua, otsanihon rentoutua. Ja sit tuu takas sieltä. Hyvä. Ja tuu nyt siihen sun kivaan, mukavaan meditaatioasentoon. Ja jos sun pitää vähän vielä pyöritellä nilkkoja tai tehdä mitään semmoista, niin tee niin. Musta on itse asiassa aika kiva vähän ojennella ja koukistella ja pyöritellä. Ja sitten löydä itse sieltä meditaatioasennosta, sulle sopivasta sellaisesta. Pääasia on se, että sä saat sun selkärangan, tää on se meidän yhteys sinne sisäiseen maailmaan. Se päälaista lantion pohjaan saakka oleva energiakanava Sushumna Nadi. Ja me aloitetaan Padadirsasana meditaatio pranayama-tekniikalla. Eli 4 sormea sinne kainaloon, peukku päälle ja sitten toisessa kädessä sama juttu. Ja huomaa vaan kumpi käsi on siinä päällä, niin me voidaan kohta vaihtaa se. Joo. Eli tässä, kun sä löydät tämän asennon, niin sä voit sulkea silmät. Tunne sun istuilluut tosi jämäkästi ja tukevasti sinne kohti sitä sun alustaa. Se on se yhteys sinne maan keskiosaan vahvasti. Sä oot sun omassa kehossa vahvasti. Ankkuroituneena tässä hetkessä just nyt. Tässä hetkessä just nyt sä valitset sut itses. Kaikki muut äänet ja häiriöntekijät tai ajatukset, sä voit huomata ne ja sit päästään niistä irti. Tunne, kuinka sun rintakehä laajenee kohti sun kämmeniä. Ja sitten palautuu takas kohti keskilinjaa. Meditaation ei tarvitse olla monimutkaista. Itse asiassa mitä
simppelimpää tai yksinkertaisempaa se on, yleensä se voi viedä meidät syvemmälle. Tämä tekniikka auttaa meitä tasapainottaa oikeata ja vasenta puoliskoa aivoista, mikä on tärkeää sillä, että meidän energia tulee kohti sitä keskilinjaa, Sushumna Nadia. Niin kun me meditoidaan ja valmistaudutaan siihen, se on vähän niin kuin me oltaisiin menossa nukkumaan. Sun ei tarvitse yrittää niin paljon. Sä teet nämä tekniikat, mutta sitten päästä irti yrittämisestä sun parhaas mukaan. Anna sun kielen rentoutua sinne suun alaosaan ja kitalaen pehmetä hieman kohti päälakea. Ja nyt kumpi käsi sulla on siinä päällä, käsivarsi siinä on päällä, niin ota se käsi pois ja tuo se toisen alle. Ihan sama juttu, mutta nyt sulla vaan vaihtuu ne kädet ja vaihtuu vähän se paine tavallaan nyt sinne rintakehään. Tänään on mieletön mahdollisuus ankkuroitua rauhan energiaan. Jos se resonoi sulle, sä voit visualisoida, että sä oot ihanassa isossa tilassa, missä on takkatuli palaa ja siellä on sun muutamat ihmiset, läheiset, ketkä sä toivot, että on siellä sun kanssa. Ehkä sä meditoit jonkun karvat ihanan maton päällä ja siellä on valtavat ikkunat, joista sä näet ulos kirkkaasti tämän Jupiterin ja Saturnuksen yhdessä, joka luo tämän valon, kirkkaan valon kuin joulutähti. Ja anna sun käsien nyt tulla alas. Kämmenet ylöspäin reisille polville. Ja tuo etusormi ja peukalo yhteen kummassakin kädessä. Tuo sun huomio nyt sinne lantion pohjaan ja visualisoi semmonen valopilkku tai tähti, aivan kuin tää tähti, josta me just puhuttiin. Kirkas joulutähti. Ja sun sisään hengityksellä anna tämän tähden tulla kohti sun kolmas silmäkeskusta, eli aivojen keskiosaa. Ja ulos hengityksellä anna tämän kirkkaan tähden tulla takas alas tätä samaa käytävää kanavaa lantion pohjaan saakka. Meni hyvin yksinkertaisesti näin. Sisäänhengityksellä tämä valotähti tulee ylös ja mantra hiljaa mielessä ham. Ja ulos hengityksellä anna tämän valotähden tulla takas alas ja mantra hiljaa mielessä saa.
Ja jatka tätä muutaman kerran vielä omassa tahdissa. Eli tämä valo tulee aina sinne kolmas silmäkeskukseen, pään keskiosaan, joulutähti. Ja ulos hengityksellä. Anna sen joulutähti valon tulla takas alas sinne lantion pohjaan. Ja nyt tällä kertaa sisään hengityksellä tää valo tulee ylös, kolmas silmäkeskukseen ja jää sinne ulos hengityksellä, saa. Tunnet vaan, että se tähti tavallaan säkenöi tässä kolmas silmäkeskuksessa. Ja sä voit tehdä muutaman kerran näin, eli se valo lähtee sieltä lantion pohjasta sisään hengityksellä, ylöspäin. Vähän niin kuin hissillä tulisi sinne kolmas silmäkeskukseen. Ja ulos hengityksellä siellä säkenöi, saa. Ja vielä kerran visualisoi tää joulutähti sieltä lantion pohjasta ylös. Sisään hengityksellä ja ulos hengityksellä saa. Anna sen valon jäädä sinne kolmas silmäkeskukseen, laajentua. Ja anna sun leukaperien rentoutua vielä enemmän. Kieli sinne suun pohjalle tai alas. Kitalain pehmentyä ylöspäin. Ja sä voit antaa sun energian tavallaan samalla kun sä maadotut istuilut kohti maan keskiosaa, niin sä voit päästää sun energian nousemaan sinne päälaelle. Ja tää on mihin me jäädään nyt nautiskelemaan rauhan ja valon puhtaasta, kauniista energiasta. Anna itsesi täyttyä ja tulla osaksi sitä isoa rauhaa, rakkautta, puhdasta valoa, mikä on aina täällä available sulle. Se on aina täällä sulle, kun sä sukellat tähän ulottuvuuteen meditaation kautta. Se on aina mahdollista tulla tähän rauhantilaan. Mä teen nyt semmoisen tekniikan kuin Shaktipat, missä mä autan energiaa nousemaan ylöspäin. Ja jos se tuntuu sulle hyvältä idealta, niin sä vaan istut ja annat sen tapahtua ja sä saatat tuntea, kun energia lähtee nousee kohti päälakea vielä enemmän. Eli samalla kun mä teen sen mulle itselleni, se myös välittyy sulle, jos sä sen haluat.
Nyt pikkuhiljaa aletaan tulla takaisin niin, että sä voit tuoda sun kielen kärjen, kielen pään sinne kitalakeen. Anna sen kielen kärjen sieltä valua ylähampaiden taakse. Ja sitten täältä tuo sun kämmenet tosi lähelle toisiaan, mutta ilman, että ne oikeastaan koskee ollenkaan. Melkein koskee. Ja tunne se lämpö sun kämmenien välissä. Ehkä semmoinen säkenöinti. Energia. Tärkeä osa meditaatiota on maadottuminen, se, että me tuodaan energiaa takas alas systemaattisesti. Ja nyt tuo kämmeniä vähän erilleen ja takas yhteen. Ja erilleen takas yhteen. Vähän niin kuin se olisi jotain tässä kämmenien välissä. Mä välillä ajattelen melkein, kun se olisi jotain ihanaa lunta, jota voi tälleen muotoilla. Vähän niin kuin hattaraa lunta, pilvi. Ja sit tuo tää kaunis energia, mikä sulla on täällä kämmenien välissä, tää rauhan, puhtaan valon ja rakkauden energia, nyt sun otsan silmien päälle. Anna sun pään vähän rentoutua kohti kämmeniä. Nyt tää kaikki ihana kaunis valo, rauha, rakkaus tulee sun silmien kautta aivoihin, selkärankaan ja hermostoon. Anna itsesi ottaa se kaikki vastaan. Tuo kämmenet yhteen tähän otsan kohdalle, kolmas silmä kohdalle, kolmas silmä chakran kohdalle. Ja kun me sukelletaan tähän taajuuteen, mitä me saadaan sieltä on inspiraatiota, viisautta, rakkautta, ideoita. Ja kun kämmenet on tässä kolmas silmä chakran kohdalla, on osoittain kiitollisuutta sille, että me saadaan ottaa vastaan tästä taajuudesta kaikki nämä viisaudet ja ideat ja rakkaus. Ja sitten tuo sun kämmenet sieltä alas tähän kurkun kohdalle, tuo toinen kämmen toisen kämmenen päälle, mutta ilman, että sä kosket kurkkuun tässä edessä, kurkkuchakran edessä. Tämä on meidän kommunikaatiokeskus, ja me pystytään kommunikoimaan autenttisesti omasta sydämestä lähteviä ajatuksia. Me pystytään ilmaisemaan itseämme omasta sydämestä. Totuudenmukaisesti ja rehellisesti. Sydänchakra ja kurkkuchakra on hyvin paljon toistensa kanssa tekemisissä. Just sen takia, että me halutaan pystyä kommunikoimaan sieltä sydämen kautta. Ja tuo kämmenet siihen sydänkeskukseen, yksi kämmen toisen kämmenen päälle. Ja nyt tuo kämmenet ihan sinne kiinni. Tämä on se keskus, missä meidän sielu asustelee. Joogassa me kutsutaan sitä Jiva-atman nimellä. Ja sitten tuodaan sieltä energiaa alas meidän solar plexus-keskukseen. Ja nyt tuo oikea kämmenen vasemman kämmenen päälle näin. Oikea kämmen vasemman kämmenen päälle. Ja sitten sieltä tuo se ranteen pohjaosa tavallaan sinne napaan kiinni. Toivottavasti mä sanon sen oikein. Eli tämä ranne kohta tähän napaan kiinni. Selkäranka on vielä tosi suorana. Hyvä, tämä on meidän voimakeskus, tahdon voiman keskus.
myös tulielementin keskus, että meillä on se oikea määrä tätä tulielementtiä meidän systeemissä. Jos meillä on liikaa tuulta, niin tulee vähän ongelmia. Me ollaan vihaisia, kiukkuisia. Vähän voidaan saada jopa vahinkoa aikaan. Jos on liian vähän tuulta, ei oikein saa sitä omaa voimaa käyttöönsä. Ja sitten tuodaan sieltä kädet jonimudraan, eli etusormet, peukut yhteen. Ja sitten sieltä loput sormet tulee tällä tavalla niin kuin ristiin. Etusormi peukku yhteen, loput sormet sieltä ristiin. Ja se etusormet osoittaa alaspäin kohti lattiaa. Tämä on tässä kakkoschakrasta vielä vähän alaspäin, niin siinä kohdalla. Alavatsan ja siellä lantion pohjan alueen edessä. Ja sulje silmät. Joni mudra. Joni tarkoittaa kohtua. Niin se tunne aivan kuin sä olisit sun oman äidin kohdussa. Että voit luoda sen tunteen uudelleen tällä hetkellä. Ja jos se oli semmoinen aika, missä ei ollut turvallista tunnetta, tai jos sun suhde äitiin ei ole hirveän hyvä, niin sä voit uudelleen palata siihen hetkeen tässä hetkessä. Ja tuoda turvaa, valoa, rakkautta ja rauhaa siihen hetkeen, kun sä olit äidin kohdussa. Niin, että sä saat tavallaan uudelleen koodattua sun menneisyyden, joka vaikuttaa sun tähän päivään. Ja sit tuo sieltä sun peukalot tänne nivustaipeen kohdalle ja paina peukkuja alaspäin kovasti. Ja sun sormet voi tulla sinne tähän niin kuin reiden sivuun samalla. Mutta tämä idea on vaan, että sä painat tosi kovasti taas jalkoja alaspäin. Niin että me taas maadotutaan vahvasti omaan kehoon. Niin että me voidaan tuoda kaikki ne viisaudet, ideat, inspiraation lähteet sieltä lähteestä, sieltä taajuudelta, missä me käytiin, ja tuoda se jokapäiväiseen elämään. Ja sitten sieltä tuo taas energiaa alaspäin, kohti polvia. Hyvä. Ja sitten vähän pyörittelee energiaa siellä polvien kohdalla. Hyvä. Mun oma olo ainakin helpottuu suunnattomasti. Tänään on ollut niin paljon asioita, mitä piti tehdä, mitkä ei ollut kivoja. Ja sitten sieltä tuodaan energiaa sääriä pitkin alaspäin. Ja on se niin ihmeellistä välillä, että vaikka ei tekisi mieli muka tehdä sitä harjoitusta, että sit kun siihen tulee, sit kun sä laskeudut siihen, sit kun sä teet sen, niin tulee niin paljon parempi olo, että meillä usein on niitä. Tuossa siellä peukulla painelle tätä, mikä tää on, tää calf muscle, ei reisi lihas, kun tää pohje. Niin sieltä painele alas kohti nilkkoja muutaman kerran. Niin, että meillä on näitä, vähän näitä kaavoja, jotka ei ole meille itselle mitä mä sanoisin, että me ei aina tehdä niin hyvin itseämme kohtaan. Niin on tärkeää muuttaa ne kaavat semmoisiksi, että me pidetään itsestämme huolta. Me kaikki tiedetään se, mutta mä muistuttelen, varsinkin kun on tänään tämmöinen voimakas päivä, voimakas energiapäivä, meillä on mahdollisuus isoihin muutoksiin. Pidä nilkoista kiinni ja sitten sieltä hiero energiaa jalkapohjia pitkin alas. Sä voit mennä yksi kerrallaan jokaisen varpaan alas tai sitten vähän tälleen näin hieroa vaan ylimalkaa sieltä. Ja jopa vähän tälleen, mikäs tää sana nyt olisi hieroa? No tääkin on hieroa, tällä tavalla suhia jalkoja. Tää on Ainon suomen kielen tunti myös. En ole pitkä aikaa opettanut suomeksi. Ja sitten sieltä ojenna vielä ne jalat. Vähän niin kuin, että saadaan käyntiin tää koneisto. Hyvä, jos saadaan käyntiin tässä ennen 6 tai 6 aikaa illalla. Hyvä. Joo, näin. Ja sitten suora selkäranka, tuo kämmenet yhteen. Mä tuun vähän lähemmäksi sinne.
Mehän ollaan loistavasti ajassakin. Hyvä. Eli tuo kämmenet yhteen. Hyvä. Joku siellä naureskelee. Suorista selkä, hyvä. Ja sit sulje silmät. Mä yritän samalla katsoa. Joo. Otetaan tää pieni hetki siihen, että visioi, mitä sä toivot itsellesi, mikä olisi se tunne, mitä sä toivot itsellesi vuonna 2021. Mikä olisi se semmoinen tunne, mikä kuvastaisi sun vuotta 2021? Olisiko se rauha, helppous, rakkaus? Visioi sun vuosi 2021 semmoisella tunteella. Mikä on se tunne, mitä sä haluat lähettää? Ja tunne kiitollisuutta siitä jo nyt. Ja kumara päätä kohti omaa sydäntä. Namaste. Kiitos kaikille. Ihanaa, että tulitte. Ja oikein ihanaa loppuiltaa. Tämä talvipäivän seisaus ja uskomattomat energiat. Joulutähti on tuolla jossain pilvien takana. Vaikka meistä nähdä, niin se on siellä. Anna itsesi oikein ottaa vastaan sitä rauhan energiaa, mitä nyt virtaa. Ja käytä tätä tavallaan apukeinona siihen, että me voidaan antaa itsellemme vielä enemmän sitä kykyä manifestoida ensi vuoteen, mitä me toivotaan. Ja ihanaa joulua. Mä toivon niin paljon kaunista ja rauhallista joulua. Ja toivottavasti nähdään, jos sä oot tulossa meidän opettajakoulutukseen. Mä oon itse joutunut vähentämään mun töitä nyt tosi paljon. Mun äiti kuoli kesällä ja mä oon halunnut pitää semmoista rauhaa ja itsestä huolehtimisaikaa nyt. Mutta meillä on 2 koulutusta, eli 200 tunnin koulutus ja 300 tunnin koulutus, jotka lähtee käyntiin tammikuussa. Ja ne on 3 eri moduulissa. Ja 200 taitaa olla täynnä, mutta siihen voi vielä onlinein kautta tulla. 300 tunnin koulutukseen vielä mahtuu, jos innostut. Moi. Mitenköhän tää pistetään pois? Joo, mä yritän tallentaa täällä, joku kysyy. Kiitos. Toivottavasti mä osaan. Emilia, ihana. Kiitos Katariina, kiitos kaikille. Joo, mä yritän tallentaa tän sitten, niin kaikki pääsee mukaan myöhemmin. Katsotaan vaan, että mä osaan tehdä sen.